No niin. Paikat vittu alas. Tuuja vittu kenni. Halo? 2020 itse asiassa alussa tutustuin tähän mun nykyisen porukkaan. Mulla oli semmonen olo, että mä kuulun tähän porukkaan. Tai mä haluan sitä itse myöntää, että mä oon tosi huomionhakuinen. Nyt kaikki meidän tykkäisit vitun IG-kuvasta heti. Mä tykkään, että netissä musta puhuttais. Tää luuri on vaan tällainen, että tää jää tähän käteen ja sitten tää on pakko käyttää. Tuli tuhansia, tuli monia tuhansia, sitten tuli 10 000 katsojia. Tässä on erilaisia juomia. Käydään pulla kerrallaan. Katsotaan kuka tipahtaa eka. Siinä. Mä en muuta vedä mitään, mutta mä otan esim. Ahdistuksen, mä otan yhden Benson. Tai sitten 3 kaljaa. Ja se on vähän huolestuttavaa, että on tolle alkoholisoitunut. Se on hyvä sentään, että mä huomaan sen, että missä mun pitää tehdä muutos. Mut se on fantasia. Jos sä näet tää vittu snapin. Miksi sä mulla on vittu alle! Se on vaan outoa, että kun jonkunkaan hengannut oikeesti niin tosi paljon, niin sit yhtäkkiä ei näekään eikä kuule mitään. Se on ahdistavaa. Tää on hyvä saavutus. Kiitos kaikille, että tästä kattoo.